kuvauksesta. Hyvää päivää kaikille. Tässä nyt junaihminen kuvaa papukat piäkseen kuupuolesta. Toinenkin paikka idelle. Mitä? Nyt mä saan kunnolla kaikkea. No niin, tässä nyt on uusi tietokone. Saatiin ekosenteristä. Vai tuiks tää ekosenteristä? No ei mistään ekosenteristä. Lahjoituksena. Lahjoituksena. Papukat piäkseen kaverin isältä. Kiitos lahjoituksesta paljon. Tässä nyt on tämä vanha roskiskone. Kyllä se vielä saadaan ehkä kondikseen, koska siinä on niin paljon sitä DDR2 ja chillia. Se nyt on vähän odottelee kohtaloaan sängyn alla. No kyllä mä vien sen ehkä joskus saa. No, mulla se ting. Kuitenkin toi povensuplu tai emari. Silloin saisi vähän enemmän elinpäiviä ainakin, mutta siinä on tämä näppi saati ekosenteistä. Tämä nyt on tullut sitten lahjoituksena. Tässä on luultavasti Windows XP-professionaali. Koitetaan selvitä sillä. Ja varmaan ajuritkin vielä. No tällainen tämä on, ja tässä on nyt tämä näyttö. Tässä nyt papukatti jaksee vähän, kun säätää tätä nyt junaihminen. Tässä nyt sitten kuvaa hänen puolestaan. Mitäs papukaija tykkää uudesta tietokoneesta? No papukaija ei ole edes vielä sitä nähnyt, mutta ei mun tarvii nähdä. Mitä nyt? Vai niin? No ei se haittaa. Ei joo. Se naaman näkyminen oikeasti voi niin, paljon vaikuttaa. Tämä nyt näyttää tämä koskiskone tänä päivänä. Tai ainakin nyt. Tai tämä mikään ei tämä mikään roskiskone. Tämä koti tuota konetta. Tämä on laadukas. Mutta tämä nyt ei raske heittää ihan pian pois, kun tässä on niin paljon tätä laitteistoa. Tässä nyt tämä näyttää. No ei tällaisia laatulaitteita tarvitsekaan heittää pois. Mä pistän Veikko tämän Papukatti XD tämän videon sun kanavalles. Tähän tämä näyttää. No niin. Siinä asetetaan jo ensimmäisiä johtoja. VGA-johto! Tämmönen kone toimii hyvin. No ei vielä tiedä, tässä on DDR. Sitten kun tämä on päällä, niin kuvaan tässä sitten uudelleen vaikkapa videon. Niin, tai sitten Papukatti XD itse kuvaa. Niin. Siinä tämä entinen. Ai niin, mutta tossa on toi. Juu, tämä nyt on. No, kiitoksia kun katsoitte. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Muistakaa myös kanavamme Junaihminen. Näkemiin, kiitoksia kun katsoitte. Hei hei!